Fifiaro on pitkän kaavan kautta tänään voitto Virossa. Miten sitten näit pelin? Koko jengillä oli vähän tiukkaa ekaksi, vähän niinku tahmeet, mutta sitten kun päästiin flowhun, niin ihan hyvän jälkeen sitten tuli. Niin Virossa sanoitte etukäteen, että ne on kovaa pelaa iholla. Oli semmoinen Viro, mitä odotettiin vai? Jep, siis Virohan aina on pelannut tolleen, että on ihan kovia pelaajia, ettei ne mitään huonoja ole. Kyllä odotettavissa oli tollainen pelaamista. Mutta oliko se Suomen kokemus vai mikä siinä oli, että vikalla kympillä me näytettiin? En osaa sanoa, kun itse en ole pelannut niin paljon tässä joukkueessa, niin en osaa mun kannalta sanoa. Mutta varmaan se kokemus sitten, että varmaan noikin oli enemmän nuoria kuin meillä, että varmaan se kokemus. Sulla oli tärkeä blokki siinä vikaneljänneksen lopussa ja Riistu tuli siinä ja sitten päästiin tasoihin. Jep, oli vähän kiire siinä blokissa, mutta kyllä mä ehdin. Ja jatkoajalla sulla tuli tärkeitä pisteitä sieltä niin? Joo. Ei siis, tolle se on, että pitää vaan keskittyä loppuun asti ja sulkea peli. Ja tästä lähdetään juhannuksen viettöön maanantaina kotikentällä. Joo, kyllä. Kyllä. Terveisiä vielä faneille ennen maanantai peliä. Jep, terveisiä sinne ja tulkaa katsoa vaan. Jos ei ole hankkinut vielä lippuja, niin käykää hakemaan.